Tervetuloa taas niittytilan kanavalle. Tänään meillä on esittelyssä samettisumakki, eli tieteelliseltä nimeltään rustypina. Samettisumakki on alkujen kotoisin Amerikan koillisosista. Ja luontaisilla alueilla se voi kasvaa jopa noin 12 metriä korkeaksi puuksi, mutta Suomessa se jäänee noin 3-5 metriseksi. Ja yleensä siitä tulee monirunkoinen puu, että se on niinku kasvutavalta enemmänkin pensasmainen kuin puumainen. Luontaisilla levynnäisyysalueilla se viihtyy usein joutomailla ja rinteillä sekä teiden varsilla, että maaperän suhteen se ei ole kovinkaan tarkka. Samettisumakin uudet vuosikasvaimet ovat pienen samettimaisen nukan peittämiä, josta sen suomenkielinen nimi juontuu. Samettisumakilla on kerrannaislehdet ja ne voivat olla jopa 50 senttimetriä pitkiä. Ne lehdet ovat parilehdykkäisiä, näitä pareja voi olla jopa 15 kappaletta per lehti. Ja jos syksy on pitkä ja lämmin, niin samettisumakki ehtii tehdä keltaisen syysvärin, mutta lehdet ovat hyvin arkoja hallalle. Ja heti kun ensimmäiset pakkaset tulee, niin lehdet kyllä varisevat maahan. Samettisumakin puuaines on hyvin huokoista ja kevyttä. Ja lehdet on isot, minkä vuoksi oksat katkeavat helposti voimakkaissa tuulissa. Sen takia samettisumakki kannattaakin istuttaa mahdollisimman tuulensuojaisen paikkaan. Isojen lehtien ansiosta samettisumakki on kyllä näyttävä ja eksoottisen näköinen puu tai pensas. Samettisumakki kukkii punaisin pystykukin ja yksittäinen kukka voi olla noin 20 cm kokoinen. Aluksi ne kukat ovat vihreät, ne muuttuu noin siinä elo-syyskuussa punaisiksi. Ja intiaanit on käyttänyt alkujaan Amerikassa näitä kukkia muun muassa limonaadin valmistamiseen. Samettisumakki leviää juurivesoilla ja niitä juurivesoja voi löytyä aika kaukaakin. Mutta esimerkiksi ruohonleikkuulla näitä juurivesojen leviämisiä voi estää. Samettisumakki on menestynyt puutarhassamme kolmosvyöhykkeellä.